Morjesta, sehän on suurleuka täällä. Me olen hyvien oluiden ystävä ja hyviä oluisia kuuluu mun näkemyksen mukaan kaikki ne oluet, jotka ovat pahanmakuisia. Ja erityisesti neipa on se mun juttu, stautit on se mun juttu, varsinkin kylmää vuoden aikaa, mutta aina toimii hyvä kunnon hapan. Ai että, kaikki hyvät sourit ja Berliner Weisset ja Florida Weisset ja kaikki, mitkä jo saisee ja tietysti Gose. Mutta nyt testataan souri ja 5-pinnanen eli suhteellisen mieto Antbrew Malva Double Fruited Sour. Ja komian näköinen purkki, sinne on laitettu kyllä kaiken näköistä. On vettä, ohraa, kauraa, vehnämallasta, vadelmaa, marja-aronia, puna- ja mustaerukka ja tietysti hiivaa. Joo, en ole nähnyt minkälaista kaljaa se on, ensimmäinen kosketus tähän, mutta jotenkin on sellainen kutina, että siellä on semmoinen aika tumman, syvän värinen, ainakin mitä katsoo tätä listaa, punertava, punainen, joku, en tiedä. Tuli mieleen, koska me olen täällä just tehnyt ruokaa, niin vähän niin kuin tämän värinen, mutta paljon tummempi ja paksuhko. Tai ehkä vähän tohon väri isompi. Mä en tiedä yhtään, mutta katsotaan ja maistetaan. On siellä joku kotona, kun suhahtaa nätisti ja totta kai aidosta Antti-lasista se lähtee. Ja ne keksit. On se joku tommonen tumma. No onhan se. Ei oo totta, taas meni toi värin arvaus aika lailla lähestulkoon nappi. Oli ehkä vielä tummempi kuin ajattelin, mutta jumaliste. Ja on se kyllä. Joo, siinä on kyllä. Siinä on hapanta. Minkälaista pitää hyvän sourin olla, niin se ei onnistu helposti kaikilta. On maistanut muun muassa mansikkasouria eräältä panimolta. Se oli hyvä kyllä, mutta siinä ei ollut ollenkaan mansikan maku, eikä se ollut yhtään souri, mutta se oli semmoista. Tää on muikee. Sitä maistuu tasan tarkkaan siltä, mitä tuossa luvataan. Tosi selvä ja puhas maku. Sellainen niin kuin tosi kotoinen maku. Tää vie oikeastaan lapsuuteen. Siihen on silloin ei tietysti siinä juomassa ollut varmaankaan alkoholi ihan hirveästi. Mutta kun mummo aikanaan säilö pihalta kerättyjä marjoja teki niistä mehua ja laittoi ehkä välillä vähän niukasti sokeria ja sitten syksyn tulen, kun sieltä pullosta kaadettiin vähän lasia ja maistettiin tietysti vettä sekaan, niin se oli kyllä muikeeta. Ja tässä on aika lailla semmoista fiilistä. Paitsi että toki tää on pirun hyvä kalja. Joo, se on olutta. Kattokaa, se on olutta. Jos siellä on taas niitä mestareita, joiden mielessä semmoinen pulkkileitseri on ainut oikea olut, niin itse asiassa semmoinen, no, tää nyt on ehkä kans siinä mielessä vähän kaukaa haettu, jos ajatellaan, että jonkun näkemyksen mukaan olut on vain humalasta ja maltaista ja vedestä ja hiivasta. Mutta että sitten, jotka vannoo pulkkilakerien nimeä, ja sitten siellä on kaikenlaista panimosiirappimoskaa laitettu, niin ei se nyt sen enempää ainakaan olutta kuin tämäkään. Mutta tää on hyvää. Todella hyvä. Marjaisan maku, siis tosi selkeät noi. Mä ajattelin vähän, kun katsoin tätä listaa, että on niin puna- ja mustaerokkaa, marja-aronia ja vadelma. Että onko vähän lähetty kikkailemaan, että on pikkasen epäselvä kuin noin paljon. On totta, että tästä ei ihan ehkä todella selkeästi erota kaikkia, mutta vadelmakö on mukavasti tosta ja herukat toimii. Paappa teki aikanaan marja-aroniasta mehua, se oli hyvää. En tiedä, onko tämä väri sitten vähän sieltä suunnalta, mutta siinä on myös yksi tämmöinen tuttu yhtymäkohta. 5-pinnasen on mieto. Voisin voinut vaikka 6-7 prossasenakin tällaista maistella, mutta tää on nyt vitonen ja ei oo kyllä ainakaan liian semmonen vetinen, että jos se alkoholiprosentti jossain oluissa tekee sen joko vetiseksi tai sitten ei-vetiseksi, niin tässä on kyllä sellainen mehukkuus ja marjaisuus, että ai vitsi. Erittäin hyvä suutuntuma. On sopivasti litkua, ei oo semmonen lusikoitava velli, mutta ei oo ihan täysin liru. Hyvä tuntuma, hyvä maku. Ekaksi tulee kirpeys, niin kuin se olisi jotain pääkallokarkkeja lapsena. Tästä tulee niin kuin kaikkea sellaista mieleen, mitä on kakaraan tehnyt. Paitsi, että ei ollut olutta silloin. Tai oli, mutta en juonut. Siis ei mulla ollut, mutta siis oli sitä olemassa. Jälkimaku on hiton hyvä. Semmoinen raikas, fressi, todella selkeä. Se, että mallaspuolella on lähdetty sit laittaa kauraa ja vehnää mukaan, niin mikä niiden rooli tässä on? Ehkä ne sitten vähän pehmentää, täyteläisyyttää sitä. Ainakin se toimii. On sitten sellaisia ihan järjettömiä kiisselisoureja, vaikka mitä nyt Amerikasta on tullut, niitä Brahinsin jutskia ja muita. Niin
oliko ne Trekkerin vai minkä, niin ne on sitten jotain niin sellaista ihan älytön töveri ja tosi hyviä ja rajuja ja parhaita, mutta vaan tietyllä hetkellä. Tämä on semmoinen hyvä souri, mitä on aina kiva juoda, kun voi ottaa oluen. Ainut on vaan se, että pitää hakea Lahdesta. Ei ole Kouvolassa missään, että Antpre voisi avata tähän Kouvolaan semmoisen haarakonttori taproomin, niin mikä minä sieltä joka päivä hakee tällaista kaljaa. Joo, toimii. Siis tässä on sellainen taas, että niinku, tämä ei ole semmoinen olut, että niinku, ihan täysin ylitse muiden, että ai jumaliste. Mutta tässä ei ole mitään huonoa puolta. Ei, siis just niinku, todella puhdas, täyteläinen, hyvä souri. Se ei kaipaa mitään, mutta se ei ole kuitenkaan sellaista tietynlaista umamia. Se on 8.90. Tämä on todella selkeä ja puhas ja hiton hyvä. Tässä ei ole semmoista niinku... No tässä ei ole mitään puutteita, tässä ei ole mitään vikaa, mutta jotkut on ehkä vähän vielä jopa innostavampia, mutta todella mahtava kalja. Ja aivan oikeasti myöskin. Jos tykkäätte jostain happamasta mausta, mutta on kuitenkin selviö, että olut on aina pahaa, niin maistakaa oikeasti tämmöistä. Tämä on olutta, mutta tässä ei ole mitään sellaista makua, mitä löytyy vaikka jostain Kooplaakerista. Toimii. Ehkä menee enemmän semmoiselle mehuosastolle just. Ja pelaa. Kiitos kun katselit tämän otsikkovideon joskus.